Kristuksessa pojassansa on rakastanut minua, myös minulle hän armostansa on suonut paikan taivasta, kun myrsky sartas ydäntäni, ei väisty Kristus vieheltäni. Elämän varrella kohtaamme monenlaisia myrskyjä. Joudumme monenlaiseen sisäiseen ja ulkonaiseen hätään, ahdinkoon. Matteuksen evankeliumin 8. luvussa on kertomus tilanteesta, jossa Jeesus ja opetuslapset ovat myrskyssä. Jeesus astui veneeseen ja opetuslapset seurasivat häntä. Järvellä nousi äkkiä ankara myrsky. Aallot löivät yli veneen, mutta Jeesus nukkui. Silloin opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, Herra, pelasta meidät. Me hukumme. Miksi te noin pelkäätte, vähäuskoiset, Jeesus sanoi. Sitten hän nousi ja nuhteli tuulta ja aaltoja ja tuli aivan tyveen. Ihmiset hämmästyivät ja sanoivat, mikä tämä mies on. Häntähän tottelevat tuulet ja aallotkin. Opetuslapset ovat tekemässä Jeesuksen kanssa matkaa Genesaretin järven yli. Genesaretin järvellä äkilliset, rajut myrskyt eivät ole harvinaisia. Kalastajat, joita Jeesuksen oppilaat suureksi osaksi olivat, tiesivät sen aivan hyvin. Se oli heille tuttua. He olivat myrskyjä tuolla järvellä ennenkin kokeneet. Keskellä tuollaista myrskyä opetuslapset nyt olivat, ja he menettivät rohkeutensa ja uskonsa. He pelkäsivät veneen kaatuvan ja jäävänsä veden armoille, ja Jeesus nukkui. Jeesuksen uni lisäsi opetuslasten ahdistusta ja neuvottomuutta. Jos Jeesus olisi ollut hereillä, opetuslapset tuskin olisivat pelänneet. Mutta nyt he kokivat joutuvansa omin keinoin selviytymään. Elämän matkalla me tahtoisimme pysytellä turvallisissa satamissa ja tehdä matkaa tyynissä vesissä, mutta se ei ole mahdollista. Kun joudumme paitsi ulkonaiseen, myös monenlaiseen sisäiseen ahdinkoon, meidän tulee luottaa yksinomaan häneen, vapahtajamme ja Jumalan sanaan. Sillä ei vapahtajamme todellisuudessa jätä meitä yksin myrskyjen keskelle, vaan on aivan lähellä. Hän tietää paljon paremmin kuin me, mitä tapahtuu. Jeesus haluaa meidän luottavan häneen, vaikka ihmeitä ei tapahtuisi, vaikka hän ei tuntuisi olevan läsnä. Hän pitää huolta meistä myrskyn pauhatessakin. Hän on myrskyssä mukana, vaikka meistä tuntuisi, ettei hän huomaa ja välitä. Hän kuulee rukoustamme ja avunpyyntöämme. Saamme jättää elämämme asiat Jumalan hoitoon, Jeesuksen varaan. Ei tarvitse kantaa liikaa huolta. Sillä meillä on kantaja ja auttaja. Jeesus itse ei asetu vain rinnalle, vaan hän asettuu alapuolellemme kantajaksi ja armahtajaksi. Hän ottaa jokaisen kuorman kannettavakseen ja vapauttaa meidät elämään. Kaikki on hänen hallinnassaan. Saamme rukoilla. Jumala, taivaallinen Isämme, sinä tiedät, että monenlaiset ahdingot kohtaavat meitä. Väkevät tuulet ja myrskyt lyövät meitä vastaan. Hätä nielaisee meidät syvyyteensä. Näytä sinä voimasi. Opeta meitä luottamaan, että sinä hallitset elämäämme ja pelastat meidät. Tyynytä sydämemme. Täytä se ilolla ja toivolla. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.
Oi paimen valvo kulkuani, kun ristin taakkaan äännyttää, niin etten luovu uskostani, en masennuksen kouhin jää. Sen uskon ahdistus kun kohta se lähemmäksi isä johtaa. Vai hyllistä ja ihmetellä voin Herra armo teitäsi uskollisella hyvyydellä yön halki johdat lastasi, kun Kristus kuoleman jo voitti, yön valta väistyi.